Eikös olisi ihmiset komia setuppi siinä nyt? Kahtokkepas lisää mikki. Mutta tein sen virhe, että menin luottamaan yhdessä suhteessa. Eli tämä palika. Tämähän on se, mikä tullaan sitten GoProhon ja tähän reikkään tullaan sitten se tuo miki, tämä johto. Niin, minä tämän tilasin Kiinasta. No tilasinhan minä tämän kotelon. Mikki on Suomesta, se on Roden mikki. Mutta tämän tilasin Kiinasta, niin paskahan ne lähetti. Eihän sinä vituun kiinalaiset, saatana. Vituun kiinalaiset, vittu. Niin, eihän se toimi tälle. Se pitää, tämähän maksaa 30 Kiinassa suunnilleen. Tämä maksaa Suomessa 6-70. Tai 5-70, riippuu paikasta, mutta kuitenkin paljon kalliimpi, niin tiesän se, että eihän se Kiinan keksintä vittu toimi. Se on nyt tilattava sitten uudestaan. En minä muuta keksi, pakko se on tuossa olla vikaa, kun mikissä ei ole tämmöinen puhelimilla testannut tämän mikin. Se toimii, niin katsokkeepa tämä nyt. Pistettää vielä tuohon karvahattu vielä. Tuulensuoja, ottakipa vähän se. Katsokkeepa nyt. No kunnon katsokkee kuule, niin saadaan tämä mikki, kun saadaan toimintaan. Sillä rupeaa olemaan ääntä vittu. Pitäisi olla audio kunnossa sen jälkeen. Mutta eiköhän se tuossa, kun saadaan tämä uusi palikka, niin katsotaan toimiko sitten. Sitten jos ei toimi, niin sitten lähti kamerakki kyllä vaihto. Sen voin kertoa. Vituun kiinalaiset, saatana. Mutta eipä tässä tämän kummasempi. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin vituun kiinalaisiin tunnelmiin.